Heippa, nimeni on Heikki Ojala. Esittelen Diantti CRM-asiakkuuden hallintaohjelmiston uusimman sekä työasema- että mobiilikäyttöön tarkoitetun version. Video kuvaa virtuaalisen organisaation asiakkuuden hallintaa. No niin, tässä on asiakkuuden hallintaohjelmiston etusivu. Siinä on erilaisia tietoiskuja, raportteja, kaavioita ja näin edespäin. Näistä kaikista tietoiskuista on linkit asiakkuuden hallinnan tietoihin, tarkempaan tietoon. Tässä on esimerkiksi tällainen Donitsi-kaavio asiakasrekisterin jakaumasta maakunnittain. Tämä punainen lohko, kaikista suurin, se on Varsinais-Suomen asiakkaat. Napsautetaan sitä, niin saadaan nämä asiakkaat korttihakuraporttina. Tästä voidaan sitten napsauttaa kuhunkin tai mihin asiakkaaseen haluat ja saada sillä tavalla tarkemmat tiedot. Nyt näitä samanlaisia tietoiskuja voidaan rakentaa räätälöitynä myöskin sinun yrityksellesi. Kerro vaan meille, minkälainen. Vasemmalla on navigointihakemisto, joka koostuu linkeistä asiakkuuden hallinnan tietoihin. Siellä on asiakkaat, sitten siellä on työajan kirjaukset, henkilöt ja niin edespäin. Keskeisiä elementtejä navigointihakemistossa on hakuraportit, joita on korttihakuraportti, jota äsken esittelimme, interaktiivinen raportti, joka on todellinen hakujärjestelmä, ja sitä ei tässä esitellä, ja sitten on kalenterihaku. Kiitoksia. Lisätietoja saat kotisivuiltamme diantti.fi.